Ja reissun päällä. Täällä on heti näyttö. Mersun näyttö niin sanotusti niin ikiroudasta. Kellohan on joku 7 ja äijät on lähes hakkeen kärryä Oriitkarista. Lähdetään hakkeen kärryjä, kelekat ja kamat kyytille. Päivitellään tuossa ajan mittaan tätä meidän huomenna. No niin, lähdetään. Siellä on kärry perässä. Joo, lähdettiin Vihantiin lasettamaan ja... Lähtikö lavasta tämä homma heti? Oliko lavastettu tilanne? Joo, aamukahvilla. Aamukahvilla ja eväsleivät on ja sitten on kampanisu on kaverina vielä tuossa jälkiruuaksi. Niin... Vähän se on hipelönyt tuota eväspussia niin koko ajan tällä aukasiko. Ei vieläkään. Tehdään tommonen iso leka, pitkä ripane, nelisen. Joo, mulla on tämmönen pikkupoika tuolla. Pikkupoika on, niin se on vähän... Joo, tuo se äänittävää koko ajan. Se on vähän semmonen, että... Kärry saatiin haettua, ei mitään ongelmia siinä. Siinä sen puoleen ja sitten seuraavaksi Vihantiin Joelin kamat kyytille. Sitten Rukkisperälle. Sieltä meikän kamat kyytille. Ei muuta kuin Haaparantaa tenssiostoksia. Kyllä. Jos kartonkin tupakkia. Nyt se aukas. Joo, nyt lähtee täältä ruikkari, kun ei se aamulla... Kato, polviohjaus ruisleipää. Ei se aamulla me... Tämä on semmonen harvinaisuus tuon kalakkunan välissä. Isolla rahalla. Tää ollaan Vihantiin keretty. Ensimmäinen keleikka pitäisi kyytille laittaa. Kyllä freeride lämpenee, räystää alla. Joeli meni hakkee ajokamppeita sisältä. Siellähän se on. Mä ajan. Ajetaan riiratti kärrylle tuosta. Ja... Alkaa lämpenee pikkuhiljaa. Otetaan hetki vielä ja ajetaan kyydille. Siellä on riiraitit sulassa sovussa kyytissä. Kaikki muutkin vermet. Niin... Eikä lähetä kohti tuota auringon nousua. Se ottaa ne kaasujoset siellä. Kyllä. Ja näin. Joo, tässä reissua on painettu siellä. Mätsässä aikataulut aika hyvin yhteen. Haataveen-äijät on lähtenyt 7, me on lähdetty 7. Ne on käyty Vihanissa mutka ja haettu kampeen kyytelle, niin Kaakkurin rampin kohdalla samaan aikaan ne tuli rampista ja hyökättiin rinnalta ohi sitten. Aika mehevästi. Tuosta yksi napukka tuosta naamariin ja ei muuta kuin laset auringonlaskuun. Se on kyllä nousu, mutta... Vasta nousu. Tää on se mellevä. Kyllä se Joelikin on pikkusen täpinössä ekkaa kertaa Ruotsiin lähes. Voi kertoa, se on mehevää homma. Loppuuko se naula? Siinä vähän pertettiin. Porukka kasassa ja eväät ostettu. Laitetaan tuonne kylmiön nämä, niin emme pilaa. Tää vähän seuraavalla stopilla. Siellä on kelekat, kärrysen ja äijät on siellä. Tämä Papparainen ei kyllä osaa tankata mitään. Kelekat ja astiat täyteen.
matka jatkuu. Päällä. No se pää. On. Lunta on heti niinku enemmän. Metritolokulla lunta. No, siinä muutama tunti vielä saa Joo, nyt ollaan puolessa välissä. Miten se katsotaanpa tosta? Vähän vaijaa. Matkaa jäljellä 2 tuntia 45 minuuttia. Onko mapsi siinä? No. Ei paha, 245. No, pojat ajelee siinä Joskus ollut aamujakin enemmän. Pojat ajelee siinä eilen ja näin päin. Niin. Kun mäkin tuosta näin. No ei maistus, ei maistus. Kylläpä se siitä. Hete kun vitsi. No. Vai onko vitsit vähisä? Mitä yhteistä on pianolla ja oravalla? No. Molemmat osaa kiivetä puuhun paitsi piano. Onko paska vitsi? Murheita matkas. Laturi ei tajua tykätä tästä meidän Ruotsi-ideasta. Välillä ei laturi lattaa Mercedeksessä oikein paljon mitään ja nyt se taas lattaa ja luulajassa ollaan. No ei oo vartti luulaja. Se taitaa joutua vielä käät lyömään saveen ja sit mennään tänne peliin. Vaihtaa laturi. On ressiaihetta lisää. Ei ku vitsi. Mitä yhteistä on pianolla ja oravalla? No. Orava kiipiää, molemmat kiipiää puuhun, mutta piano ei. Miten se meni? No periaatteessa noin. Ei nyt en naurata. Jostakin syystä ei naurata. Kato kun aurinkokin paistaa komiasti. No. Katsotaan mitä tämä Mersun kanssa tulee. Voi ressi. Joo, eli mitään nää remonttia teet nyt. Tää on 18. Kunnolla vaan auki kerrasta. Kylläpä ne on vehkeet levälleen. Pitkin luuleata. Uusi laturi pitäisi saada kokeillaan täydellä akulla siirtää tämä auto, kun tää halavantu kokonaan tähän. Mikä tää tästä? Vlogi jatkukoon. Saatiin hinuri, niin saadaan Mersu pois ainakin tien varresta. Ja tämä hinurikuski isi oli suomalainen, niin se toimi tulkkina tällä kertaa. Ja sinne lähtee Mercedes. Lyödään kärry perään ja varmaan me mennään ite tonne kyytille kanssa. Ihan hauska kokemus Ruotsissa olla hinurin kanssa tekemisissä. Oi jaa. Vieläkö saatais nuo keleikat jollakin sinne Arvidsjauriin, niin päästäis huomenna Aija. Se on vähän auki vielä. Anna on. Päästiin hinurikyytiin. Mersukyytillä ja kärry perässä ja joili siellä. Jees. Takapenkillä. Ja meidän hyvä kuski. Se on loistava. Ei oo edes kielimuuria onneksi. Katsotaan vaan. Mitenhän me saadaan oikeesti muuten se... Millä me tästä eteenpäin? Oliko sulla joku idea siinä? Tekis mieli huomista skipaa Ei. Ja meni pojat tehdä. Ei todella. Eli me jollakin tuo vuokra-autolle kärrystä. Niin. On se homma kyllä ajella ees taas nuilla tuolla portterilla. Aikahan ne maksaa sen vuokra-auton. En tiedä. No, ehkä me jotenkin sillä yksi. Katsotaan ainakin hinuri vie meidät vaikka.
Tilannepäivitystä. Joo, se Peter, vai mikä se oli se meidän hinurikuski, niin toi meidät tämmöseen Ojanperä. Joku auton varaosa kaupan pihaan ja tuli ilo-uutis, että Suomen puolelta on tulossa porukkaa Ruotsiin, niin ne tuo meille laturimen Torniosta ja me sillä aikaa puretaan vanha pois. Sitten kun meillä on uusi laturi kädessä, niin nakataan se paikalle. Tämmöstä täällä. Ai. No tässä jo vähän fiilistä on. On tässä. Kyllä tässä ehkä vähän ollut. Toivottavasti on oikeanlainen laturi. Noin vaan. Mersu käy taas. Tärkeä. Käetkin näyttää siltä. Lähdetään jatkamaan matkaa. On tässä muutama tunti parkitettukin jo, niin joutaa etenee tästä. Se voi Saaterimäen sanoo mikään savotta. Voi pojat. Matka jatkuu. Tämä oli lottovuotta tälle päivälle. Pelaan. Eikä tää kannata kateesta. Majoitukselle se levitty. Oi hele. Päästiin perille meidän kämppä. On pelit ja pensselit. Keittiötä ja olohuonetta ja täällä on vielä yksi makkari. Täällä on meikän kamat. Se tultiin alakertaan, niin tässä on tämmönen joku pyykkihomma ja saniteettitilat, eli tässä tuossa on näköjään suihku ja sauna on tässä. Ei mikään hirveän iso on, mutta se on ajopäivä huomenna. Nähän nukkuu välissä. Kyllä. Hyvä yöt. Se on kelekkapäivä. Oo. Kyllä tuoksuu hyvää. Kovia keliikin meille näyttää tulee jo. Ja kohta lähet. Kohta lähet. Täällä on oikein nenää tukossa täällä kypärässä. Alkaa olleen kalusto valmiina. Kalusto valmiina, kohta on kalustotappiot valmiina. Kyllähän ne vähän kuuluu pullot. Vähän tää on ärsyttä. Kyllä mullakin on niinku sanaa purista. Ei mistään paljon kantoja. Pelottaa. Pelottaa. Pelottaa kannat. Se on kyllä ihan tosi. Lähetään tonne toiselle puolelle, missä on lunta. Ja Vesku Loiri ajoi jummiin tuohon puun nurkalle. Pizza uunissa ja siellä menee kanssa. Ei oo vaan kameratelinettä, niin vähän paska. Täällä sitä ollaan Kukkulalla. Ja remmi. Kantoja ja kiviä hullut. No eikä ollut. Ei ollut yhtään kantoa tai kivi. Pojalla on niin remmi. Niin meni.
Jussi paita päällä? Onko Jussi? Onko Jussi päällä? On. Vehkeet levälle. Käydään ottaa tätä poilta vlogimatskus. Mitä ne touhuat? Huoltua. Ei paljon mitään. Pidetään huoltua vaan. Viritettä. Totta. 12 tunnin huolta. Onko moni tehnyt QRS-remonttia vanhan junan mikä aseman kellarissa? Pitäis esittää tuo kysymys johonkin. Pennasen Jussi ryhmään. Hyväkäs siitä sulle. No niin. Day 2. Yes. Lähdetään kokeilemaan. Oliko persen märkä? Pojat lähtee kokeilemaan hakemaan Pojat lähtee hakemaan pari pulttia tuonne yhteen. Pojat lähtee hakemaan. Eliaksen kanssa lähettää jo etujonossa vähän kahtelee mestoja. Joo, kyllä tälle päivälle saa lisää kuvaista, kun eilen jalan. Niin. Se on moro. Oli paljon hyvää. No ei sitä tarvitse tuntia ja vieläkö se kuuluu?
Jaha. Ei taittu. Kuinka saa varmaan noita kaatuneita puita? Sepäröi kynnet. Vittu se osuu tuohon puuhun perin. Miten mä tuohon aikaan? Eihän tuohon oo mahdollista aikaa. Eihän tuohon oo edes mahdollista ajaa tuohon. Vaan niin se on kallion päällä. Taittuu tuohon. Vittu se kävi olokapaa. Saatana ajoin tuohon mukaan. Menikö se loomu? Ei käy, mutta olokapääni. Niinkin. Vittu sitä ole kääntynyt. Meikä haki linjaa tuotetta tästä välistä. Se voi näin isosta välistä ajaa puuhun. Miten se ei taitu nyt se mihinkään väliin? Kuumotteleeko? Kuumotteleeko?
Mitä? Tarttis vähän jeesiä. Kyleille ja suksipuutausta. Miten näytetään pois? Mitä siinä tapahtuu? Painatko nappia? En tiedä, ei mulla ole nappia. Jaa. Ja päivää! Onko näppiä? On vähän mestaa! On vähän mestaa! On viimeisen päälle niinku näyttäis ainakin. Siellä on kuvaaja valmiina! Mitä? Kuvaaja valmiina! Jaa, mitä? Ei sattunut jalankaan astin laualle! Ihan hyvin meni. Pojatkin kotiin tänne. Näköjään. Olenko Tomia Vilimi Holle? Oi joku tämä. Ja päivää! Onko hyvän näköistä senssiä? Ollaan aika kauan tälle riihuttu. Hyvä. Aiotteko te suurinta tänne vai? Joo, reittiä pitkin tultiin. Joo. Välillä vähän kiristeltiin muttereita ja... Joo. Ai. Onko nättiä mesta? Oo. Kyllä se kannatti hyökätä tänne. Kannatti. Vittu!
tähän ajan. Mä itse tähän ajan. Olipa jäinen tuo. On se käsillä loikka.
tässä haisemaan, niin pitää syö. Aikaan tuoksutaan vähän käryylekö. Joo. Oli niin makia senssiä, että ei mennä malttaa lopettaa. Missä? Tuossa vähän ylempänä tuolla. Varmaan siinä missä äsken sutaatti. Sen yläpuolella. Kuvasko Jokeri eilen illalla joku video? Mistä? Damage tsekki. Tuossa on reikä. Ja onko Joelilla damage? Onko damagea? Niin. Tuolla pikku reikä. Tuossa tuommoinen reikä. Kamppeet kasaas. Syöhän suolakurkkua sit. Suolakurkkua? Kurkkusalaatti. Juu. Lähdetäänkö me keleekkaille, jos komia keliikin? Ois kuopu valmiiksi auto. He, muutenko aijas vehkeet alas. Sinä narmutti tuossa oli edessä. Häh? Niinkö? Jotkut narmutti vielä eilen 9 aikaa tuolla järvellä. Mutta eihän se olisi niinku homma eikä mikään niinku, nyt niinku lähtisin polttais keleekat alas tuossa jossain. Jos se olisi niinku aikaa. Niin. Joo, ehdottomasti se kannattais. Mulla on kyllä aikaa. Taittuuko se? Taittu. Lähdemme tästä kotimatkalle. Oli ihan makia reissu. Ihmisen päälle. Ihan makoisa reissu. Hei. On se kato vilimitähti. On se vilimitähti. Ei ku oikein. Eihän sitä autoa. Joo. Semmonen oli meidän majoitus. Ihan ihan komia niin. Sanon mietteet. Tää pitää. Tuossa oli päällimmäisen. Joo, se oli makosa. Viimeisen päälle reissu. Pikkusen jäi vaijaaksi tuo kuvaaminen, kun ei saanut tuota kameraa oikein kiinni. No, vähän siinä semmoista oli, mutta... Mitäs mulle tappi? Joo, kotimatkalla. Käy yhden kerran kuvaan, että kotimatkalla tässä. Hirvi keittää jo perunoita. Se on tämä kotimatka aina vähän puuduttava näissä. Ja vähän semmonen haikea fiilis jää sinne. Ja oottaa sitä seuraavaa kertaa. Tota ei tuu pehkeet myyntiin. Ei. Pätkiikö korviin? Ei. Hetikö varat valmiiksi? On hyvä. On hyvä. On hyvä. Heti vaan kun on lompakko kunnossa niin uudestaan. Viikon päästä. Ei tää vähän parsia vehketä nippuun ja sitten lähtiä uudemman kerran. Haaparantaa saavuttu. Joo, eli pööpöilee tuossa ja yrittää oppia ruotsia puhuu. Seuraavaksi pitäis Seuraavaksi olisi tarkoitus käydä syömässä ja vähän ostoksilla ja jatkaa kotimatkan tekua siitä. Tää eväs Jon. Kakusööllä. Niin onkin. Ja oikein ottaa yritys. Ikean lihapullille seuraavaksi. Restaurantti. Onhan siinä kato. Ja aivan turisteina. Sillä vähän jonu. Tosta tommosen salaat. Vai onko tehnyt jänikseen kanssa sopimuksen?
No kyllä näyttää hyvältä nuo laskeuspullo. Tai sitten tuo porkkana piirre. Mustikkapiirros. Mustikkapiirros. Täällähän menee reissukavereita. Silmitähet. Ja vloggari jää. No päivä. Pääsi Elias-kirjat. Se kotut taas tuolla. Oo. Niin mahoot. Ei muuta kuin sorkat astronaumalle kojelauvalle ja nokka kohti Oulua. Tai Vihantia. Ja sitten Oulua. Tässä on muutama tunti vielä, muutama timma jäljellä. Niin. No niin. Se on kelekappu otettu kyydistä ja kohti Oulua lähetty eilen. Millä fiiliksi? Nyt on hyvä fiilis. Oo. Aika lämmin tuliko semmosella höykillä poitettiin vehke pois kyydistä. No nyt on loppusuora. Niin jo. Tuntini koton. Vähän reilu. Niin. No kärry pallaatettu ja Portti auki ja vapauteen. Kyllä se on reissu taputeltu tähän. Kyllä. Väsyneenä, mutta onnellisena. Nyt lähti yli taas. Melkein niinku ne kampanisuut silloin. Niin. Torstaina. Aivan fiilistelyn puolelle se. Mutta joo, oli kyllä makia reissuja. Kaikin puoli kelepo reissu. Joo, katsotaanpa jos lähettäis tälle talveen vielä uudemman kerran. Kyllähän me lähettiin. Kyllähän me lähettiin. Joo. Näiltä osin tämä reissu oli tässä. Moro! Moro!